sitä uskomusta siitä ulkopuolisesta pahasta ei ollut, niin musta tuntuu, että Jumala halusi näyttää sitten ensiksi sen, että hän toi mulle eteen niin kuin erilaisia asioita, missä se meidän sielun vihollinen niin kuin tuli ilmi. Tämä valo, mitä mä oon luullut valoksi ja Jumalan valoksi, niin onkin pimeyttä. Niinpä. Että se ei ole sitä oikeaa valoa. Ja me sitten tavallaan vähän niin kuin evankelioitiin toisemme yhden puhelun aikana ja tultiin sitten uskoon, kun ajateltiin, että tässä ei nyt auta enää mikään muu kuin antaa elämä Jeesukselle. Ja että ihanaa, että mä voin niinku hengittää rauhassa ja mun ei tarvii niinku just suorittaa. Ja että tuntuu, että nyt tää niinku tie on elävä. Rukoilkaa sitä totuutta.